No niin, tervetuloa tämän videon pariin. En tiedä, jos on sattunut sinun silmiisi juttua Afrikan tähdestä tai Peppi Pitkätossusta ja Turusta, niin otan osaa. Se on kauhea juttu. Tarina liittyy siis siihen, että Turussa on päätetty poistaa Afrikan tähtipelejä päiväkotien käytöstä. Ai kauheata. Minua mietityttää ainakin kovasti, että kuinka ja mitenkä nämä lapset, varhaiskasvattajat ja koko Turku ja Suomi pärjää tämän asian kanssa. Asia on hyvin vakava. Lapsilta on viety peli ja joiltakin aikuisilta peli-ilo. Kokonaan on mennyt peli-ilo, koska peli on viety pois. Asiassa on monia näkökulmia. Diktaattorimaisesti toimivia viranhaltijoita, jotka päättävät, että tällaisia asioita ei saa tehdä, pitää poistaa. Ja taas toisaalta niitä, jotka kritisoivat tätä kaikkea. Näin ei saisi tehdä. Vokee sitä, vokee tätä. Onhan se hirmu radikaalia, hirmu rankkaa. Ja otan osaa kaikkiin, ketkä tätä asiaa käsitellessään ovat menettäneet yöunensa, pahoittaneet muuten mielensä, tai on tullut muuten paha mieli koko asiasta. Asia on nyt niin vakava, että siihen on syytä käyttää enemmän aikaa ja resursseja. Mitä tähän mennessä jo aiemmin oli käytetty. Vai hetkinen, onko pikkusen asiat lähtenyt käymään omilla poluillaan? Eihän siinä ole mitään järkeä, että tollaisen yhden pienen asian, yhden pienen pelin käsittelyyn käytetään niin paljon aikaa ja resursseja. Suomessakin on oikeasti haasteita ja ongelmia, joita pitäisi ratkoa. Ihan oikeasti sellaisia asioita, jotka pitää koskettaa laajasti ihmisiä. Mutta niin vain. Meillä on joukko ihmisiä, jotka käyttävät paljon aikaa siihen, että saako joku lapsi nyt pelata Afrikan tähteä vai eikä. Minulle se on ihan sama, pelaako vai eikö. Varmasti ne eivät siitä mene rikki. Mutta minua hämmästyttää se, että miten paljon se menee aikaa ja resursseja, kun joku miettii ja sitten mietitään taustoja, etsitään syyllisiä. Ymmärrän, minkä takia se ihmisiä ärsyttää, että on viety hyvää peliä lapsilta. Mutta sitä en ymmärrä, minkä takia siitä täytyy tehdä niin iso ja radikaali juttu. Sosiaalisessa mediassa videoita syntyy, kolumnistit kirjoittaa, iltapäivälehdet rällää. Asia on siis aivan mitätön. Asia on niin mitätön, että toivon, että kaikki vastuulliset ihmiset lopettavat siitä puhumisen. Kerta kaikkiaan. Se on niin raskasta kuunnella, katsottavaa. Käyttäkää se aika oikeasti siihen. Käyttäkää se aika siihen, mikä on oikeasti tärkeää. Yleensä se on siinä kaikista lähimpänä olevat ihmiset. Jos ei ole lähempänä olevia ihmisiä, on mahdollisuus auttaa eläimiä, on mahdollisuus auttaa muita ihmisiä muilla keinoin. Esimerkiksi täällä internetissä, sosiaalisen median alustoilla kehua kaikkia, jotka tekevät hienoja videoita. Ja jättää vähemmällä ne kommentit, jotka ovat ikäviä ja mollaavia tai kauhistelevia. Väitän, että kannustamalla, hyvin asioihin tarttumalla, maailma myös näyttää paremmalta kuin mitä se näiden videoiden ja kommenttien perusteella olisi. Olen siis huolestunut. Eikö ihmisillä oikeasti ole ongelmia? Siis sellaisia ongelmia, jotka ihan oikeasti vaativat huomiota ja enemmän niin kuin ajatuksia ja yhdessä pohtimista. Vai onko tämä joku ilmiö, joka vain kasvaa kasvamistaan? Mitä mieltä sinä olet? Onko tämä hyvä ilmiö, huono ilmiö? Minun mielestäni tämä on mitätön ilmiö verrattuna oikeisiin haasteisiin ja vaikeuksiin, mitä maailmalla ja meillä Suomessa myös on. Meillä on kasvava työttömyys, kasvavia määriä konkursseja, kasvavia määriä muita yhteiskunnallisia ongelmia, jotka tarvitsisi kaikkien meidän ajatukset, meidän viisaudet yhteen. Ne ovat niin isoja ongelmia, että siihen tarvitaan kaikki mahdollinen energia, kaikki mahdollinen resurssi
meiltä ihmisiltä ratkaisemaan näitä haasteita. Näin minä ajattelen. Että mitä mieltä sinä olet? Olenko minä höpönpuhuja tämän asian osalta vai onko tässä jotain sellaista, mitä sinäkin voisit allekirjoittaa? Jos allekirjoitat, kerro kommenttisi ja ajatuksia tähän asiaan liittyen tai muussa tapauksessa kaikkea hyvää ja hyvää päivänjatkoa ja loppuvuoden jatkoa. Ja tietenkin, jos haluat tukea tätä kanavaa, tykkäile ja jakeile. Tänne tulee tasaisesti videoita asioista, jotka minua hämmästyttävät. Ja niissä on aina se miksaus, twisti siihen parempaan. Oikeasti asiat ovat paremmin. Oikeasti meillä on tärkeitä isoja asioita, mitä voidaan ratkoa. Ja sitten on paljon pienempiä ja vähäpätöisempiä asioita, joihin ei tulisi kiinnittää niin paljon huomiota. Kiitos tästä videosta.